Ma io non ho buona più. Oh, merone. Thank you.
Kevätte aika hyvin. Oli siinä. Avaa ikkuna. Mä yletän sinne. No niin, pakki päälle, pakki päälle. Ja joku pohjapanssarin välissä. Kytkimme heittää tuohon hengettömäksi. Häh? Kytki heittää hengettömäksi, jotain on pohjapanssarin välissä. Heittää perää! Ei leku eikä pohjapanssarista kiinni! Oli siinä. Ei oo siinä. Heitetään perää tuohon suuntaan! Hei! Jätkä. Hyvä. Autokoulu ei mikään.